No niin, morjes taas ja nyt kokeillaan Valliuksen BlueArc i2000 mikkiä. Kone on kerran on sitä jo hitsannut, se oli ihan ok, vekotin hitsata. Ja tässä on tälleen nyt nämä, tästä saa säätää tota, siinä on niinku sauman tavallaan paksuutta miinukselle tai plussalle, kun se menee, niin se kääntää, niinku tavallaan sauma pienenee, se polttaa syvemmälle. Ja se nostaa samasta tahdista tota, volttimäärää tuolta. Sitten kun kääntää niin kuin toiseen suuntaan, niin se sauma niin kuin tasaantuu. Et nyt mä käännän sen niin kuin nollille. Sitten tästä toisesta saa säätää tota levyn paksuutta. Mä pistän nyt niin kuin 2,5 milliä tai niin kuin automaattisäädöillä. Sitten täältä napista saa katsoa, että se on niin kuin mic teräs CO2 100-prosenttinen ja sillä me mennään nytte. Niin me kokeillaan nyt sillä tota itse ja noita tuot napista, mikä tossa on. Siitä saa säädellä näitä muita arvoja, että onko se niinku millä toimii ja paljonko on jälkikaasuja. Mikähän toi oli, toi langan paksuus. Hetkonen, vittu, onko se väärä langan paksuus? Venttas, täytyy katsoa oikein. Se on 0,8 lanka. Noin. Sitten toi oli norma jo, niin noilla mennään. Niin tuolla arvoilla testataan nyt sitä ja sitten tota... Oi perkele, kun... Ei se anna nyt saatana muuttaa. Nyt täytyy ihan itsekin tutkia taas, kun... Joo, mun on pakko laittaa tuolle sillä 0,8:lla. Kun tuo 0,9 on sitten taas, joo, ei se anna tota, se anna niinku olevinaan niinku virtoja nostaa yli 1,7 tai tota levyn paksuutta, niin mä haluan pistää sen takia tuolle ykköselle sen. Noin, noin. Nyt sillä mennään ja kokeillaan siitä. Noin, nyt testataan kohta ja ollaan paljon viisaampia taas. Ja tää Valliuksen pää on tämmönen. Siinä on... Tuossa on tuo pitolanka tuolle holkille, tuossa on tuo väliholkki, sitten suutin. Ja nämä on nyt yleensä ne, mitkä niinku sieltä menee. Ja sitten tietysti näitä eristeitä on. Ja täällä on niinku valmiina tämä, että se ei ota kiinni ja eristä tuolla välissä. Niin näillä niitä varausia kannattaa pitää sen verran, että ainakin, että on niinku yhdet varalle aina. Että, ja suuttimia tietysti voi olla useampia. Nyt ruutataan siihen tota roiskesuojaa vähän ja sitten testataan. No niin. Pikku kokeilujen jälkeen niin nyt sain arvot kohdalle ja tuolla on niin 2,7, pistää nyt sitä hetkonen, 2,7 milliä on niin tavallaan aineen paksuus, tuossa on toi miten syvälle se polttaa, eli se on niin kuperaksi sisäänpäin vähän, koska mä tykkään siitä, että se menee silleen polt sulaa kunnolla, tuossa on langansyöttö ja se langansyöttö saa tästä oikeasta napista niin lisää, niin se oli tossa suurin piirtein ja aika likelle tommosilla arvoilla mä sain, niin mä näytän vähän minkälaista saumaa siitä tulee ja tehdään vetämällä, työntämällä ja suoraan, niin nähdään nyt palaako miten. Ja tota, kokeilemaan se pitää olla, kun niillä arvoilla mitä mä tuohon laitoin ekan kerran, niin tuli ihan vittu paskaa saumaa. Jee, nyt aletaan testaamaan ja en oo siivonut kunnolla tätä peltejä, mutta kohta se nähdään mitä sieltä tulee taas. Toi on tolleen nopeasti hitsattuna. Niin tota, siinä on työntämällä, siinä on suoraa ja siinä on vetämällä. Ja kaikki nyt lämpenee jonkun verran, kun mä tykkään just hitsaa silleen, että se sulaa oikeasti. Kun mä en tykkää niistä saatanan paksuista paloista. Se pitää olla, että se liimaantuu varmasti kiinni, tietää, että se on kiinni. Ja noi kaikki saumat on yllättävän hyviä tolleen nopeasti hitsattuna, että...
en voi niinku haukkuukka ja testataan vähän lisää taas. Ja nyt mä pistin, että olisi niinku paksumpaa peltiä ja se sauma olisi niinku tasainen kautta, ei pulleen, mutta tasainen toi, mikä on toi kuva tuolla, niin mä testaan nyt työntämällä ja vetämällä. Siitä nopeasti tällä hitsattuna toi oikeanpuolimmainen on työntämällä, ei ole mun mielestä hyvä vetämälläkin, on liian pullee, en tykkää. Kyllä se nyt menee, en mä nyt sitä sano, mutta niin kuin noita katot, toi on niin kuin nätisti sulannut. Ja nyt mä muutin sitä, että lankaa on pikkusen lisää ja sitten se tavallaan sauma niin kuin palaa syvemmälle, niin se nostaa noita virtoja. Niin mä näytän tosta pienet pätkät taas. Noin. Siinä on nopeasti hitsattuna tommonen, se on työntämällä toi ja toi on vetämällä. Tietysti olisi vähän sulaa, mutta aika hyvin kuumenee, mutta ei toikaan nyt ole vittu hyvä, mutta kyllä se nyt saa, että yllättävän hyvä on tämmöiseksi valovirtakoneeksi. Jep, ja nyt mä testaan taas noilla arvoilla, mitä nyt on laitoin sinne. Mä näytän ne arvotkin kohta, mutta mä kokeilen ekaan hitsaa. Jee. Ja siinä on toi hehkuva on vetämällä ja toi on työntämällä. Ja pikku se on roiskeet, mutta ei roiskeet niin paljon kuin toi tavallinen. Mä en tiedä, onko tossa vittu joku pulssi tossa koneessa olemassa, mutta siinä on ainakin kunnolla sulanneet saumat. Ei ole sitä ongelmaa, ettei ole rauta jäänyt kiinni toisiinsa. Et ihan on. Ja arvot, mitä siinä on, niin on tollaset. Ja levy on jotain 2,5 mm ja tämä arvo, mikä täällä on, tää, niin se on nyt niinku polttaa syvemmälle. Sitä kun testaa, niin se tekee tätä, jos pistät syvemmälle, ja nostaa voltteja. Sitten kun pienennät, niin se pienentää voltteja. Ja toisesta muuttuu langan syöttö. Että vaikka se automaattisäädöllä onkin, niin nämäkin vaatii. Ja tämä vaatii semmoisen pienen opettelun, että oppii hitsaan sillä, mutta yllättävän hyvä. Voi sanoa, että jos Valliuksella sanoi, että en itse tee tätä, että nämä tulee jostain Kiinasta, mistä nämä tulee sitten, mutta tietysti ne lyö omat nämä kylttinsä tänne ja ihan perkelee hyvä valovirtakone, mitä on ensimmäiset valovirtakoneet, kun on joskus hitsannut. Kempinkin oli näitä kempomatteja, niin mun mielestä oli paljon huonompia hitsaa kuin nämä. Et kehittynyt nämä on vitusti. Siinä on 5 kilon kela, 0,8 lankaa, ihan järkevä toi syöttösysteemi, yksinkertainen, ei ole kuin rullat yhdet siellä. Ja sitten euroliitin on, että jos tämä kahva ei ole hyvä, niin jo voi vaihtaa toisen kahvan. Ja koko on nyt isompi kuin Kempin koneessa, että olen mä Kempinkin konetta hitsannut, niin ihan hyvä on hitsaa Kempinkin kone, mutta niin on tämä Valliuksen kone, että en voi haukkua. Ja ainoa vaan, että mä en ole tottunut noihin automaattisäätöihin, että mä tykkään noista perinteistä. Käännät virtaa ja käännät lankaa. Ja itse haet sen kohdalleen ja totuttelet, että ainoa mikä siinä on huomaa, niin kuin toskin kun hitsas tuolla isommalla Kempin koneella roiskii, mutta täällä on varmaan pulssi tai joku, mikä helvetti täällä sitten onkaan, mutta kun täältä kun katsoo, niin tällä samalla koneella voi hitsata, siinä on niinku teräs ja Arconi kautta, eli toi Misoni, sitten on
mikki, että saat käsivalintaisena, niin kun sä tämän langan syötön ja ton virran. Sitten on, mitäs tuolla alumiinin saat hitsaa Arkonin kanssa. Täytelanka hitsaassa, siinä pitää vaihtaa noin, kun tuossa on tolleen laitettu tämä, mikä täällä on, niin tämä on plussapuoli. Niin tämä pitää vaihtaa tavallaan miinukseen ja sitten ei kun hetkonen, vittu. Nyt mä puhun paskaa. Eikö joo, ydintäyte langalla pitää vaihtaa niin napaisuus eri päiten. Ja mitäs muuta vielä? Sitten. Tässä nyt toi on. Otas nyt, mikä vittu. No mä en ihan tarkkaan, että tässä ohjekirja varmaan lukee. Se on jotain vastushitsausta varmaan. Sitten on puikkohitsaus. Ja tikki. Se on raapasutikki, niin kuin tavallaan nostohytytys. Niin siinä on jollekin. Että ihan, jos tämä toimii vaan, niin ei tämä nyt huono kone ole, että kotikäyttöön, jos autopeltejäkin hitsailet ja jotain tuommoista pikkuhommia, niin vetää ihan paksumpaa. Sen mä vielä testaan, että mä hitsaan jotain paksumpaa rautaa, niin katsotaan kohta se vielä. Ja nyt on tuommoista 8 millistä, kokeillaan hitsata tuolla ja mulla on virrat täysillä, langat täysillä ja niin paljon kuin saa. Ja toi palon syvyys on niinku tavallaan kupera pikkusen, että se ei ole tasainen eikä pullee. Jee, nyt mä vetäsen sen kiinni ja katsotaan mitä tekee. Mä vedän kumpaakin suuntaan, niin nähdään vähän minkä näköinen sauma tulee. Siinä näette ero. Toi vasemman puolemmen, toi vetämällä tehty. Ihan hyvä 8 millin rautaa ja tuolla valovirtakoneella. Mä muistan ne valovirtakoneet, mitä oli aikaisemmat, niin kuin puhuin tuossa, että ne ei hitsannut kunnolla. Siinä on työntämällä. Se palaa syvemmälle, tulee matalampi sauma ja varmasti pysyy. Irti et saa sitä. Et vaikka painot rässiin, niin repee ihan, ei sauma repee ainakaan. Et kumpikin on ihan ok. Et kyllä tää ihan... Voi sanoa, että Vallius on löytänyt ihan kohtuukelpoisen koneen, että pystyy hitsaan satunnaista paksumpaakin rautaa, ja sitten nyt ihan metritolkulla vedä saumaa, ettei tuo kahvasulla mennä. Ei tämä kaapeli nyt maailman paksuinta ole, mutta tuo hiilidioksidi onneksi jäähdyttää sitä. Ja en voi muuta sanoa, että tyytyväinen on koneeseen. Se oli siinä tämä homma ja siinä on niinku arvot. Siitä voi katsoa, ketä on. Haluaa tietää, jos on samanlainen kone, niin tuommoisilla arvoilla se oli. Ja hyvin poltti ton 8 millisenkin. En voi muuta kuin kehua. Että kyllä Vallius on saanut aikaiseksi kerrankin ihan ok vehkeä. Ja jos nyt kestää vielä, niin se on vielä positiivista. Ja se on kaikille illat. Ja toivotaan, että kello on tämmöinen samanlainen Valliuksen kannettava kone. Niin kyllä täällä ainakin kotona hitsaa, kun valovirtaa meidän kaikille on. Että jos sulakkeet vaan riittää. Mutta ei siinä muuta. Se on moro ja jatketaan taas jollain muulla. Se on siinä. Moi!